Nyt siirryttiin täällä Uuraisilla kauneuden hoidon pariin ja tänne kuontalo-osastolle ja parturikampaamo Susanne ja Susanna Kettunen. Kyllä. Tässä vielä korostit, että et ole Susanne, vaan olet Susanna. Kyllä. Mitäpä hei sulle kuuluu, kuule Susanna? No kiitos kysymystä. Muuten hyvää, mutta tämä kevät nyt mennyt vähän sairaslomalla ollessa, mutta töihin yritän palata ensi viikolla sitten. Ihan mahtavaa. Muuten ihan hyvää. No niin, ihanaa. Ja aurinko alkoi paistamaan. Ja kyllä. Hyvä työmuuni ja kyllä, ihana työkesä kyllä. Edessä. Kyllä, kyllä. Hei, niin kesästä sen verran, että ootko sä auki koko kesän täällä vai pidätkö lomaa? Todennäköisesti olen aika lailla auki koko kesän liike, että ehkä jotain pidennettyjä viikonloppuja vaan olen vapaalla, mutta kyllä nyt on lomailtu tässä niin kuin koko kesänkin. Niin justiinsa, kyllä. Niin. Meillä ei nyt ole sulla täällä ketään asiakasta, koska sulla nyt, sä olet ollut siellä sairauslomalla, mutta se, että me haluttaisiin vähän käydä näitä sun ihania tuotteita läpi, koska mä kuulin, että sä käytät vain kotimaisia tuotteita, oliko niin? Kyllä. Joo. Pelkästään ja vain ainoastaan on myyntituotteet kaikki kotimaisia, Kutrinin ja Simin sarjaa. Ja samoin kuin sitten kaikki värit ja permanenttiaineet on kotimaisia. Että se kotimaisuus on se ja lähellä tuotettua, niin se on se juttu. Joo, ja itse asiassa mä muuten vasta viime vuonna tajusin, että tämä Kutrin on siis kotimainen sarja. Kyllä. Mä oon jotenkin aina ajatellut, että se on niin hyvin jotenkin brändätty, että se on joku ulkomainen sarja. Kyllä, se on kotimainen ja ne on Lumeinen tytäryhtiö periaatteessa. Okei, niin just. Lumeinen kanssa yhteistyötä. Joo, joo. Hei, kerropas vähän sun asiakkaista. Minkälaista asiakaskuntaa sulla käypi täällä? No mulla on asiakaskunta kyllä ihan laidasta laitaan. Aivan pienistä lapsista iäkkäisiin ihmisiin. Ja teen kuitenkin pääsääntöisesti vain ja ainoastaan tässä omassa liiketilassa, että en tee kotikäyntejä. Muutamia olen joskus käynyt tekemässä vanhuksia kotonakin, mutta pääsääntöisesti tässä kotona. Ehkä liikkeelle. Niin justiin. No tämä on varmaan melkein No tämä on melkein kuin koti. Toinen koti, kyllä. Joo, kyllä. Sitten mä tiedän tuon tunteen. Olin päiväkotiyrittäjänä 18 vuotta, niin voit kuvitella, että se oli melkein mulle no, koti. No se on, kyllä varmasti. Samat töissä ja kotona. Kyllä, kyllä. 15 vuotta sä oot siis ollut yrittäjänä tässä. Joo, marraskuussa tulee 15 vuotta. Joo. Lähitkö heti koulutuksen jälkeen yrittäjäksi silloin vai minkälainen tie sulla on ollut? Lähin heti. Joo. Että liike oikeastaan rakennettiin jo ennen kuin mä sain paperit, että mä aloitin tekemään liikettä heti, että 2 viikkoa valmistumisen jälkeen oli liikkeen avaajaiset sitten. No, sä oot ollut kyllä aika rohkea. Ja niin. Joo. Aina vannoin, että musta ei koskaan tule yrittäjä, koska mies on yrittäjä, niin yksi yrittäjä huusollissa riittää, mutta näin siinä sitten kuitenkin kävi. Niin just. Enkä ole katunut päivääkään. Joo. Tämä on vähän niin kuin meidän lapsilla, että vanhempat eivät koskaan halua opiskella yrittäjyyttä, mitään niin sinne suuntaan, niin kaikki opiskelevat kyllä yrittäjyyttä, niin kauppatieteitä. Näin se menee. Näinpä. Joo. Mutta hei, kun sä käytät näitä tuotteita, niin monesti kampaajilla on se, että sehän on käsityötä periaatteessa. Niin onko tämä kotimaisuus ja nämä lähellä tuotetut tuotteet sen takia sulle tärkeitä, että myöskin sitten oma terveys säilyy sitten ihan silleen, että kyllä. Se on ehkä yksi suurimpia syitä ilman muuta. Joo. Että Kutrinilta esimerkiksi löytyy Sensitive-sarja, mikä on niin kuin täysin hajusteeton ja Allergia- ja Astmaliiton kanssa yhteistyössä tehty. Joo. Ja niissä ei ole liikaa mitään ylimääräisyyksiä, mitkä aiheuttaa allergioita. Niinpä. Joo, ja noi tuoksut, vaikka ne on siis aivan ihania, siis sehän parasta, kun käy hoidoissa tai ihan mistä tahansa, että tulee niitä tuoksia, mutta kyllä musta tuntuu, että maailma on aika tuoksu kyllästetty, että on niinku oikeasti välillä tuntuu ihan hyväkin, että käyttää sitten hajusteettomia sun muita tuotteita. Ihan totta, ja sitten, että jos miettii, että kuinka montaa tuotetta nainenkin laittaa itselleen aamuisin esimerkiksi, käydään suihkussa, kaikki tuotteet on tuoksullisia useimmiten, sitten muuten tuoksut ja meikit ja kaikki, niin ehkä se voi olla sitten se hiuslakka ja muu niin kuin tuoksutonta, että ei tule sitä tuoksujen sekamelskaa, että se voi olla sitten aika pistäväkin. Niinpä. Hei, joskus mulla on Keurulla kanssa sellainen vakkarikampaaja, missä mä käyn, niin mä ostan sitten häneltä tuotteita. Mm. Sitten pahin juttu siinä on se, että ne on niin älyttömän hyviä ja riittoisia, että ne ei lopu koskaan. Joo. mutta se, että aina ihanaa niitä ostaa, mutta se, että myyksä tästä ihan suoraan silleen, niin että käykö ihmiset ostamassa ilman, niin kuin, että käyvät täällä kampaajalla? Kyllä. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä käy, joo. Paljonkin on sellaisia asiakkaita, jotka tulee ja sitten käyvät niiden kampaamon käyntien välissä niin kuin ostamassa vielä, että täydentää ne hyllyt aina. Niinpä.
vaikka ne on vähän kalliimpia yleensä, mutta se, että kyllähän ne on ihan huippuhyviä. Kyllä, ja se riittosuus on aivan toisenlainen. Ja kyllä sen niin kuin tuntee hiuksesta, että peseekö markettisamppoolla vai kampaamosamppoolla. Niinpä, se on ihan totta. Mm. Joo, ja sitten vielä, kun se yhdistää järviveden, niin avot. Niin, kyllä. Kyllä. Miten usein niin kuin tämä, esimerkiksi tämä Kutrini vaihtaa, onko heillä niin kuin nämä perustuotteet aina olemassa? Tuleeko sinne niin kuin kesäksi esimerkiksi uusia juttuja? Tulee. Kesäsarja on itse asiassa nyt justiinsa tullut. Tämän kesän sesonkin tuotteet on nauru. Joo. Ne on ihanat ja oikein ihanan raikkaan väriset on pullotkin kyllä. Että se on, niillä on, Kutrinilla on aina sesonkin tuotteet, että löytyy aina kesäsarja ja talvisarja. Niin just, nauru. Nauru. Aika hauska. Mm, joo. Kyllä, tänä vuonna on nauru. Ja mä olen naurannutkin nyt, tai puhunutkin nyt, että no maanantaina jos palaan töihin, niin sit on nauru herkässä ihan oikeasti. Aivan ihanaa. Hei kuule, kiitos sulle Susanna ja niin me toivotetaan sulle aivan ihanaa kesää ja toivottavasti kiitoksia. Pystyt olemaan töissä. Kyllä, toivottavasti. Hyvä, kiitos.